sun tarvii selvitä yksin. Anna mun halata sua, näytät siltä, että tarvii lohtua. Yeah. Hyvä Birgit, bra! Anna mun halata sua, ei se kipua poista, mut se hetken helpottaa. Hetken helpottaa. Kuinka monen mielestä Taipari-skaalalla koulu on kivaa? On hyvä, ihana käydä koulua. Okei. A lot of mixed race thing going on. There's some white kids, there's some Asian kids, there's some black kids. So in this kind of schools, the racial mix is quite high as well. Mutta uskokaa kaikki, että aina on toivoa. Minä kävin läpi helvetin, ajosin palasiksi, mutta tulin ehjänä takaisin. Ehjempänä kuin koskaan ennen. Tie oli vaikea, enkä olisi selvinnyt ilman tukea. Pidin siitä, mistä kerroit. Ihmisestä, joka hausi muistoksi talon. Pidä siitä, mitä kerroit. Asioita tunteita. Pidä siitä, mitä teet. Teet sen kauniisti ja hyvin. Sinä yllätät kaikki. Paitsi ne, jotka tietää. Tiedän, että osa teistä miettii, miksi juuri minä, miksi maailma potkii minua päähän. Tiedän, että tunnette olevanne pieniä ja heikkoja, mutta vaikka juuri te olette helvetin vahvoja, kun kestätte jokapäiväistä kärsimystä. Pieni ja hento olen ihmisestä kiinni, aivan sama tunnen kuin koskettava tuuli. Pieni ja hento olen siinä kaikki. Siinä kaikki.